Paino. Nivelet. Ylipaino ja liikkuvuusongelmat kulkevat usein käsi kädessä, eikä tähän yhdistelmään ole ollut yhtään ravitsemuksellista ratkaisua. Ennen kuin nyt, esittelyssä uusi Metabolic Plus Mobility, ensimmäinen ja ainoa ruokavalio, joka aidosti auttaa sekä ylipainoon että nivelongelmiin. Auttaa koiria elämään onnellista ja aktiivista elämää. Kliinisesti tutkittu ravinto auttaa koiria pudottamaan painoa 13% 60 päivässä ja parantaa liikkuvuutta jopa 21 päivässä. Ainutlaatuinen koostumus edistää koiran luonnollista kykyä polttaa rasvaa ja tehostaa energian kulutusta. Omega-3-rasvahapot auttavat nivelrikosta kärsiviä koiria katkaisemalla tulehduskierteen nivelissä sekä tukemalla ruston terveyttä. Auttaa koirat takaisin jaloilleen. Paras ratkaisu on hoitaa ongelmat yhdessä. Uusi Metabolic Plus Mobility. Ruoka, jota koirasi ei voi vastustaa. Lisätietoja eläinlääkäriltäsi tai osoitteesta healthspet.fi.